Pimmetä on. Ei näy tähtiä. No näkyy vähän. Ihan pikkusen. Aika pilvessä näyttää olla. Noin, täysin pilvessä kuu näkyy kohtuullisesti. Niin. Mikäs nyt on? Maanantai. Maanantai-ilta. Kello on 20 yli 10. Illalla. Katon tuossa, että NHL-matsia. Ulkojäämatsia ja erätauko. Kohta taitaa alkaa toinen erä. Tuolta ikkunasta kurkistelen. No, Suomen nuorille kävi köpeilästi, hävisivät Ruotsille. Oliko se puoliväli erämatsi nyt ja kotimatka Suomelle. Olivat vielä muutama minuutti ennen, niin kuin ei tietäisi varmaan, niin muutama minuutti ennen loppua, niin johossa. Ruotsi alivoimalla teki voittomaali. Joo, niistä se on. Jep. Mutta pakkasta on täällä. No mittari näytti melkein 15. Ei täällä hirveän kylmältä tunnu. Mutta tässä on luvassa lähipäivinä ihan pariakymmentäkin astetta pakkasta, niin voisi tässä vielä illan päätteeksi kantaa sisälle vähän halakoja, että lämmittelisi huomenna leiviuunia. Siellä on kyllä jonkun verran. Hyvät syttypuut. Ne on ollut siellä kuivamassa, mutta ei ne riitä, ne pitää lisää kantaa. Tulin tähän kattoa, että näkyykö tähtiä. Mä niin mukava katsella noita tähtiä aina silloin tällä. Eipä niitä näy nyt. Vielä on pilvessä, mutta eiköhän siitä kirkastu pakkanen tullut. Kunnon pakkanen. Joo, jos kantelis noita puita. Puita tuossa sisälle nyt. Siinä on ollut pitemmän aikaa edellisen lämmityskerran jälkeen puita ja siinä jätskilaatikkokin hyvä sytty. Taustalla televisiopauhaa siellä, se lätkämatsi jatkuu kohta. Näpä kannan nuo puut tuosta sisälle, tai puita. Puita sisälle ja sitten lätkämatsin pariin taas. Sitä ollaan tiistain puolella. Päivä on vaihtunut ja kännykkä piippailee. Siinä on puutavaraa. En lämmittänyt tänään vielä, tai en ole lämmittänyt leiviuunia, kun tuli äijät pelaan pilistä, niin pelattiin pilistä, kello on jo 4:30, niin ei se on pitkä prosessi, kun aina tuon leiviuunin lämmittää, niin se menisi myöhään yöhön ennen kuin sen saa sitten hiilet vejettyä ja silleen, niin tai myöhään yöhön, mutta kuitenkin niin, aika pitkälle, niin huomenna pakkanen kiristyy enemmän, niin lämmittää huomenna ja sinne tuli tosiaan tänään tuli tuo käsienpesuallas. Vessa on uusi. En ole sitäkään vielä asentanut. Siinä on semmoinen homma, että täällä nämä putket. Tuo siis tuonne tuo viemäriputki ja nuo, niin tuo on sillä matalampi tuo uusi allas, niin ne, sitten tuo putki ei oikein ehkä yllä. Se saattaisi just yltää, se menee aika syvälle tuonne. Kyllä tuo putki tuonne lattian siis, että se nousee sitten jonkun verran, niin saattaisi yltääkin kyllä, mutta se on jo niin, tuokin niin likainen ja huonon näköinen, niin naapurikylälle soitin rautakauppa, että olisiko siellä tuommoista uutta putkea, hajulukkoa, vai mikä se nyt on nimeltään. Niin. Siellähän oli kokonainen setti, niin kävi sen hakkeen huomenna ja asentelisi sitten tuon. Jos sen saa sinne passaamaan seinään, joutuiko porraa reikiä, uusia reikiä. Tuossa nyt ei tuossa vessassa varmaan
luulisin ole kyllä mitään vesieristettäkään seinissä, että ei ole niin vakavaa, vaikka törräyttää sieltä läpi uudet reijät. Niin siis tarkennuksena, että yleensähän märkätiloissa niin kannattaa harkiten poralla reikiä seiniin, kun siellä on vesieriste. Vesieristys seinissä, että sen puhki ja sitten se vesieristyskin porraa reijän. Niin, tuossa mun vessassa, niin se nyt ei sillä tavalla ole märkä tila kuin joku muu tila, ehkä niin kuin pesuhuone esimerkiksi, että eihän tuolla ole kaivoakaan, semmoista kaivoa, niin kuin lattiakaivoa, että sinne vesi menisi, se on niin kuin ihan... Siinä nyt on vessanpönttö ja käsinpesuallas ja käsisuihku. Semmoinen märkä tila, ja ei varmaan tosiaan ole sitä vesieristettä, mutta toki eihän mielellään turhaan siihenkään seiniin poralle reikiä, mutta ei ainakaan mene vesieriste puhki, kun sitä ei olekaan. Luulisin, ettei siellä ole mitään sellaista. Siihen aikaan, kun se on rakennettu, niin semmoista tehty. Joo, jos vähän söisi jotakin. Ei tullut leiviuunia lämmitettyä, niin jos laittaa saunan lämpiämään, mutta sitä ennen niin kahvit tippaseen tuohon. Sitten saunan lämpiämään ja just tuossa tein tilauksen kanavapaketista. Viaplayn kanavia. Mulla on niitä joskus ilmeisesti ollut ennenkin, kun oli Viaplayn tunnuskin vielä olemassa. Niin. Tai vielä olemassa. Siis oli olemassa Viaplayn tunnus. Mutta ei ollut kyllä tällä hetkellä tilattuna mitään kanavapakettia. Tilasin sen, mikä se on se totaali, premium, vai mikä se on se suurin kuitenkin. Mikä nyt maksaa kyllä 39,95 kuukaudessa, mutta en mä tilannut sitä kuin 9 kuukaudeksi sitten. Se on sitten se 39,95. Sieltä näkyy nimittäin muun muassa maastohiihtoa. Siellä olisi tännänkin näkynyt. Niin, mutta eipä näkynyt, kun ei ollut sitä kanavapakettia tilattuna. Niin. Huomenissa näkyy maastohiihtoa ja tietysti elokuvia vaikka mitä, mutta en ole vielä tuota boksia käännistänyt, että onko ne kanavat sinne ilmestynyt. Tuossa katsoin tietokoneen puolella nettiselämän kautta, niin kyllä. Viaplayhan on semmoinen, että sitä pystyy tilailemaan niin kuin monelta eri tarjoajalta, niin kuin Maxivisioniltakin, mikä mulla on. Sieltä tilasin ja katsotaan kohta näkyykö ne kanavat, mutta ensin kahvitippumaan ja sauna lämpeämään. Akku loppuu taas kohta. Katsotaan riittää. Sauna on lämpiämässä, kahvikin tippui tuossa jo, mutta mä en tietysti nyt voi näitä kanavia varmaan hirveästi näyttää täältä, kun YouTube muuten blokkaa mun videon tyystin, niin äänettömällä nyt on tuossa näkyy tuo eilinen nuorten peli tuossa. Nuorten peli, vaihdanpa joku ykkönen sieltä ja kanavalistaus. Nyt sieltä ei näy hirveästi. Hirveästi ohjelmaan, kun on tuo kanavalistaus tuossa päällä. Katsotaan, mitä tätä löytyy. Siinä alkaa Viasatin film. V-film premiere, pikkunaisia, action, Spider-Man näkyy sieltä, No Way Home. Hits, family, sieltä ei ole mitään. Sport 1, Sport Golf, Sport Winter. Sport plus Suomi, Sport Premium, Sport 1 Suomi, Sport 2 Suomi, Sport Football, Viasat History, Viasat Explore, Viasat Nature. Anna tässä kanavia. No, huomenna tosiaan, niin sieltä olisi ainakin sitä hiihtoa katsoa. Ja katsoa mitä elokuvia tänä iltana. Näkyisi kenties jotakin. Mutta tämmöisissä merkeissä. Mä rupean kahville ja saunomaan. Palaillaan taas. Moro!